Olisiko on tuossa matsen jälkeen semmoinen open mic night, päästään joo, Heikki kyllä, irti. Ei kyllä, me lähdetään Jyväskylään. No niin, ja sitten Timur Terehova vastaan Juuso Halme. Äärimmäisen hyvä keipanottelija. Muistan vielä, kun tuossa Lappeenranta Fight Nightissa vedettiin Jerry Kvarnströmiä vastaan paino. Sen legendaarisen matsin, missä ei päästänyt Kvarnströmiä allakaan viemään allakaan tonttiin. Että mikä? Päästänyt Kvarnströmiä viemään tonttiin siinä matsissa. Ja 4-1 rekordilla tällä hetkellä painaa Juuso Halme. Ja hän vastassa Timur Terehova. Hieman lyhyempi kaveri, ihan hyvä pystykaveri. Muuten tästä kaverista rekordi on rekordi minun, en kuullut tuossa mitä Markulla oli, mutta minä löysin yhden matsin Timur Terehovilta. Janne Häkkistä vastaan Lappeenranta Fight Nightissa on tänään ottanut ainakin yhden matsin. Ja odotetaan nyt tänne Timur Terehova kohtapuoliin, painaa sitten sisään tänne katiskaan. Vielä odotellaan Timur Terehovia. Ja sieltä Timur Terehova käytävältä kömpii. Yleisö on vielä, sanotaanko näin, että varmaan kaikki saa antareita tässä tuon edellisen matsin jäljiltä. Ja Mika ihan samanlainen takkaus tässä. Ei, vähän rauhallisempaa tällä hetkellä. Tulee omaa tällä hetkellä, mutta kohta puolen räjähtää siinä vaiheessa, kun Juuso Halme kömpii tuonne. Joo, katsotaan, onko niin kotikään kannustus yhtä kovaa kuin Mika Kallion naama tässä vieressä oli muikeana vielä. Äijä nauratti se mun äsken. Joo, se oli kyllä parasta ikinä. Se voi kyllä laittaa kirjoihin ja kansiin. Se pitäisi just luovaa huumoria. Pystyi niinku hetkeen tarttumaan. Jätkö on käsikirjoittanut tämän jutun kotona. Joo, mä oon näitä painanut tuossa koko matka, kun eilin tänne Jyväskylästä. Vihko pöydällä ja läpäät on rivissä. Kyllä, kun sieltä sitten Timur Terehova. Russian Fighters St. Petersburg, eli Pietarin mies, kömpii tuonne häkkiin kohta puoliin. Kulmamiesten perusteella taitaa olla samaa porukkaa kuin aiemmin yllätyksiä tarjoilleet Pietarin miehet. Että niin. Aika kovia ukkoja on kyllä saatu Venäjältä tänne otettua ja hyvänäköisiä ottelijoita paljon. Sitten vähän akrobatiaa heti. Ja Timur Terehovilla tuommoiset gladiaattoripöksyt. Kyllä. Avolahkeella. No niin, ja sitten 4-1 rekordilla. Ennen tätä iltaa hän on otellut urallaan 5 kertaa. Hän on 4 voittoa, vain 1 tappio. Hän on 4 ottelun voittoputkessa. Hän on SM2 amatööri vapaa-ottelussa. Hänellä on brasilialaisen jiu-jitsun purppurovyö. Hyvät naiset ja herrat, ladies and gentlemen, to the red corner from Finland, from Imatra, Juuso Halme! No niin, no kyllä täällä yleisö on edelleenkin edellä. Tuossa pieni semmonen tunne. Ja taas ja Heikki nauttii. Kyllä. Kyllä. Ja Halme tutusti painaa aikaistamalle Mattia ja Teppoa. Ruohosen veljeksiä. Kansa viihtyy, kun Juuso Halme siellä kohtapuoliin painaa tänne Imatran urheilutalon häkkiin sisään. Tunnelma alkaa hiljalleen oleva semmonen, että lämpöä täällä ainakin piisaa. Ja Juuso Halmella yhteistyökumppaneitakin näyttää olevan sen verran, että plakaati on tehty. Siinä vielä tsekataan, että kaikki on kodiksessa. Ja ja
Mutta me viihdymme täällä Mika Kallion kanssa. Kohta lähdetään sitten leipomaan näitä kapoja eteenpäin. Mielenkiinnolla nähdään taas, että minkälainen venäläinen on, koska siellä aika hyviä ottelijoita tähän iltaan on tullut. Mutta Juuso Halme, hyvä matossa, erittäin terävä pystykaveri. Ja just se, että minkälainen gameplan tähän matsiin on nähty, että kun venäläistä kun ei tiedetä taas, me ei tiedetä ainakaan yhtään mitään. No niin, ensimmäinen käynti. Ilotulitus alkakoon. Kyllä jalalla, kun nähdään tässä näin, niin liikkuu Halme. Erittäin kevyellä jalalla kyllä liikkuu. Mutta kiertää. Mittaillaan ja katellaan vähän taas. Että. Kyllä Timur Terehov kiertää kuitenkin koko ajan tuosta. Ja katsotaan, että oi, oli osuma kyllä. Kyllä Superman lähti eteenpäin ja nyt oli pelkkiä osuma. Nyt vaan jahtaa siitä. Mutta eipä näköjään Timur Terehov aika hyvin pystyy tuosta itsensä hatlaamaan pois. Näin sieltä. Ja venäläinen on vielä kaikille vasuri. Joo, mä rupesin just katsomaan, että mikä tässä mättää, mutta toinenhan on vasuri. Kyllä, venäläinen on vasuri tuossa noin, eli sehän on vanha kunnon etukäsi alhaalla, niin tuossa Halme voi paukutella sitä takakättä sitten maaliin, kun pientä pituusia tuo nauttii, niin katsotaanpa tuosta noin kohta lähteekö. Ja itse venäläinen näyttää vaihtelevanta puolta koko ajan. Nyt se on taas oikea kätisenä. Tämmöistä sampomaista. Näin se tulee aika pehmeällä jalalla kyllä Halme liikkuu tällä hetkellä. Ja ensimmäiset osumat tuossa ihan selkeästi ovat aiheuttaneet Tiburille sen, että mies aika rauhallisesti. Timur Terehov siis sinisillä teippauksilla ottaa vastaan noita. Siinä vahva oli. Kyllä vahvalla alapotkulla lähtee siihen. Ja alkaa hiljalleen pääsemään mukaan otteluun. Ja näin siihen kyljykseen pääsi vetämään. Tässä taas vähän molemmat testailee ja mittailee. Onkohan tässä? Poika vaihtelee tuota puolta ja on hyvin hyvä alapotku. Heti takaisin. Ei hyvin potkaisee tuonne sisäpuolelle reiteen, lentää jalkahan kunnolla taakse kun osuu. Kyllä. Ei Timur Terehov ole kyllä lähtenyt lyönnillä eteenpäin, että on lähtenyt pelkästään jalalla ja veikkaa, että pyrkii siihen, että potkii ensin jalkoihin ja sen jälkeen sitten siitä vähän kontaktiin ja koittaa ehkä tuonne alle mennä. Mutta kun Halme on äärimmäisen kova puolustamaan, miten Kvarnström-matsissa nähtiin, niin äärimmäisen kova puolustamaan noita alasvientejä. Nyt lähtee koittamaan. No nyt lähtee. Kiertää kyllä Timur Terehov tyylikästi. Katsopa nyt, miten tuota alasvientiä puolustaa oikein huolella. Painetaan sitä kuuluista päästä koko ajan. Terehov, no sanotaanko näin, että alasvientiä ei tästä kyllä taida enää tulla, koska saadaan painettua tuosta noin vetää se. Vaikka vetää tuonne yhteen jalkaan itse kiinni Timur Terehov, niin ei tuosta alasvientiä tehdä. Ovelasti yritti kampata tuossa samalla. Kyllä, astua tuo oma jalka eikä omiin jalkojen väliin. Ja näin, sieltä sitten. Puolustaa. Kyllä, ja päästä. Näin, mitä aina painotetaan sitä ottelijoille, että painakaa sitä päästä. Näin Juuso Halme painaa päästä ja Timur Terehovin alasvienti jää pelkäksi alasvienti unelmaksi. Ja pystyssä jatketaan tätä. Palataan laiteen tähän. Kyllä, ja ensimmäinen kunnon. Siitä vähän enää pyyhkäsi tuo koukku. Kyllä. Pari senttiä jäi vajaaksi. Kyllä. Mutta ihan selkeästi käyttää aika hyvin Halme tuota pituusetua. Ja kaukaa vetelee. On tuo pääliike Venäjän puolella kanssa, kun tulee noita koukkuja. Niin sen verran laittaa päätä sivuun, että menee vähän ohi. Kyllä. Sähkällä pystyllä kuitenkin tällä hetkellä antaa painetta Halme. Lähtee antamaan tuosta noin ja takakättä. Niin kuuluu käyttää, että tulla kun vasuri on vastassa, niin takakädellä vaan lopsi. Näin. Siinä ahistaa häkkiä vasta ja painetta kasvattaa hiljalleen ja katsotaan nyt, mitä Timur Terehov meinaa sitten. Kestääkö tämän ensimmäisen erän? Ja päästäänkö sitten tuon kakkoserän vai jääkö sitten tähän heti ensimmäiseen? Nyt taas hieman. Näin, Timur Terehov saa sieltä pari perillekin suojauksen. Ne pomahtaa, todella mutta silti tuo sisäpuolen jalkaan potkii. Vähän punoittaa Juusilla tuo reisi tuolta. Kyllä. Vetää nyt tonne noin.
oikein lentää tuo juuri olla... jalka tuonne taakse, kun se pamahtaa. Niin, ja sitten kun potki tuohon etujalkaan, se etujalka pyörähtää vaan sivuun. No niin, se täytyy kyllä. Siinä oli rennon näköinen potku. Oli kyllä. Ja taas siellä Superman Pantsilla lähtee sitä eteenpäin, mutta venäläinen tietää jo, tämä oli kolmas vai neljäs tässä erässä, että tietää jo varoa noita luikautuksia. Ja epäilepä, että Timur Terehon jatkaa tätä potkimista tuolla takajalla tuon etujalkaan ja siitä sitten koittaa tuonne koipiin tulla. Ja katsoa, mikä Halmeen mattokunto on. Nyt löytyy lääke tuo, että alas vaan, niin saa kaverita liikettä vähän. Oli siinä vähän hyppypolveen. Kyllä lähti virittelemään, vaihto ottelua sen tanssi toisinpäin ja lähti hyppäämään sitä. Sitten hyppypolvea virittelemään, mutta jäi vähän vajaaksi. Mielenkiintoinen ensimmäinen erä. Mielenkiintoinen. Aika tarkkaa ottelemista loppupeleissä. Joo. Ja hyvä alas heti. Vähän mittailtiin ja niin. Pienen ryntäyksen, että koitettiin saa kaveri leuka kiinni. Mutta aina jäi vähän lyhyeksi molemmilla. Ja verrattain siihen edeltävän showhun, mikä nähtiin tässä näin, että mentiin niin kuin ympäri ämpäri, niin tää oli äärimmäisen tarkkaa. Hiastuksesta vähän se ensimmäinen Superman punch siinä meni maaliin. Kyllä. Ja mielenkiinnolla seuraava erää, kun tässä niitä hidastuksia katsellaan ja noita osumia, mitä tuossa me käytiin. Ja tässä nähdään sitä Alasvanin puolustamista justiinsa, mitä tehtiin siinä. Päästä vähän painetaan ja kaivetaan sitten underhookki tuolta. Niin, ja jalka vedetään tuonne ulkopuolelle, eikä päästään missään nimessä sitä tuonne jalkojen väliin. Sieltä underhookki ja sitten liikkeellä pois tuolta välistä. Kyllä, näin. Ja tilanne pois takaisin se keskelle 0-0. Ja sieltä sitten osuu se yksi ainoa yläpotku, mikä oli. Toinen taisi mennä ohi. No niin, katsotaan sitten mitä Timur Terehova tähän erään keksii ja mitä Juuso Halme keksii. Ja pystymerkeissä mennään. Jatketaan siitä, mihin äsken jäät, että mittaillaan vaan ja katsotaan kumpi löytää. Mittailla vähän rauhoittu tää meno. Kyllä tää vähän rauhoittu tässä näin, molemmat niin selkeästi katsovat, että mitä. Sieltä tuli varmaan kulmasta ohjeet, että romutan vastaan jalkaa, että tossakin tuli 3 vai 2 potkua hyvin tohon. Sitä vielä kun marinoi, niin varmaan Juusota lähtee vähän liikettä pois. Jos ruvetaan tekemään pikkuhiljaa noille jotakin, ettei noita voi koko iltaa tossa imuroida. Kyllä. Se on juuri näin, siellä on niin etakakassa sinne. Oi, tosi terävä oli tää. Kyllä. Nyt olet hiljoinen tässä näin, vähän tuossa noin sanotaan polvet notkahtuvat venäläisiltä. Mutta venäläinen lähtee eteenpäin, mutta nyt tulee toinen osuma Juuso Halmeelta. Ja etukäteen tarjoilee sieltä Juuso Halme. Vaani. Näin sieltä Juuso Halme painaa. Timur sieltä heittää vähän pientä kombinaatiota, hyvin liikkuu Halmen pois alta. Nyt on hyvä asti. Nyt kannattaisi jatkaa tässä Juuso Halmeen. Nyt on sellainen tilanne tässä näin, että tuomari kohta siinä Mokra Sinkkunen kanssa vieressä ja tulee osumia, mutta antaa sieltä venäläinenkin yhden kappaleen mennä. Tällä hetkellä venäläinen saa itse. Tällään kulma huutaa, Reksi huutaa, että pitäisi painaa tuolle Halmeen kovaa päälle. Halmeen jatkaa kovaa lyöntirallia, mutta molemmat ovat tällä hetkellä melko väsyneitä. Vielä sai kaadon vielä tähän. Kyllä, mutta niin, siitä Halme sitten saa ja pääsee takaisin ylös. No niin, saa siihen tähän isäpäin. Kovaa päin on kyllä Venäjän kaveri, se meni kovia osumia. Ja mutta nyt on kyllä venäläinen edelleenkin on melko lailla sekaisin. On tässä hiljalle alkaa. Hiljalleen Sinkkunen katselee kokonaisuudessaan, että osumia on kohta puoliin tullut tarpeeksi. Kyllä venäläinen suojelee vielä itse, mutta kädet ovat tällä hetkellä koko ajan alhaalla. Jaloista lähti se semmoinen kevyt pingotus pois. Kyllä, nyt on aika lailla väkinäistä on tällä hetkellä liike tuossa noin. Ja nyt kun Salahalme vaan pääsee ykkösiä, Halmekin on itse asiassa vaikka väsynyt. Näyttää tuossa noin. Joo, tuossa innostuttiin vähän lyömään, niin se. Ja näin siellä tulee sitten takakädellä. Tulee. Pikkuhiljaa Venäjän mies saa peliä kondikseen. Taas muumeja takaisin laaksoon niin sanotusti. Kyllä. Kyllä hiljalleen alkaa tuossa palautuu tuosta äskeistä iskusta.
ykkösiä mättää tuossa, mutta kevyttä liikettä ei ole ollut, että se on tuollaista vähän tampsimista eteenpäin. Ei olla enää päkiöillä, vaan siellä on kantapäät tontissa koko ajan ja siellä vähän vertakin tulee nenän pielestä. Ja sieltä sitten... Terävästi lähti kyllä alas, saako... Noin, kyllä. Kyllä. Mutta onko siellä... Siellä on kyllä... Onko pää kuinka syvällä? Se tässä kiinnostaa kaikista eniten. Hyvin käytti... Osuuko ne äsken ne kyynärpää moukarit? Pitäisi antaa kyynärpäätä nyt Juusa Halmeen siitä. Nyt on mahdollisuus vetää niitä kyynärpäitä siihen. Tuossa aika hyvin mällättynä jalat. Jalat on hyvin mällät. Käsi on siis mällättynä. Tuosta noin ja tällä hetkellä on selällään ja pitää tulla tuosta kaardista ohite. Kaveri on selällään, voi rakentaa hiljalleen. Halmekin on väsynyt. Minuutti aikaa tässä nyt rakennella sitä ohitusta. Kun sieltä lähdetään kohtapuolin varmasti. Venäjällä on selällään ja pitää tulla tuosta kaardista ohite. Kaveri on selällään, voi rakentaa hiljalleen. Halmekin on väsynyt. Minuutti aikaa tässä nyt rakennella sitä ohitusta. Kun sieltä lähdetään kohtapuolin varmasti. Rynnistämään. Hyvää lyöntipositiota ei tuosta nyt Halme kyllä itselleen saa, pitää saada kaveri pysymään paikallaan. Ja... Sieltä nyt tällä hetkellä haetaan kun on kroppaan päähän kombinaatiota vähän kyynärpäät sinne perään. Ykkösiä kovia antaa tuosta noin. Tällä hetkellä Venäjän mies tällä kaveri hetkellä... vähän kilpparia. Kyllä, kyllä kilpparia vetää siinä ja muutama tulee oikein kunnolla lävitsekin tuosta päästä. Näin on anteeksi noita käsien suojauksesta siellä. Mutta edelleenkin venäläinen saa polven tuonne väliin ja nousee pystyyn. Oi, kyllä, siinä tulee. Oli tuo, kyllä, äärimmäisen hyvin nousee venäläinen. On, ja nyt olemme kovia osumia. Kädet ovat ihan alhaalla. Halme ei uskalla lähteä, koska näitä alasvientiä on tullut niin paljon. Nyt jatkamaan ihan suoraan tuohon noin. Vaan tällä hetkellä tästä nyt tulee ne kuuluisat. Kova on pää tuolla kyllä on, Venäjän puolella. Kyllä on, kyllä on. Nähdäänkö 15 sekuntia aikaa nähdäänkö tyrmäystä tässä erässä. Vai mennäänkö viimeiseen erään? 10 sekuntia aikaa tässä näin pitäisi jonkunlainen loppu ilo tuli just nähdä, mutta on Halmekin väsynyt. Siellä niin takaheimekkeri osuu. Katsotaan sitten päästäkö sitten muutama sekuntia aikaa ja mikä on tilanne. Siitä läpyt vielä. Venäläinen ei tiedä kumpaa kulmaa on menossa. Venäläinen menee väärään kulmaan nyt kyllä. Siellä on kolvi auki ja... Joo, siellä on nyt... Varmaan näkyy vähän tähtiä silmissä. Tuli kyllä aika monta koppia siinä. Aika teräviä oli kyllä. Kolvi vuotaa, että olisikohan nokka vähän. Ja hiljalleen tässä näin tuntui siltä, että saadaanko tästä ottelusta mitään aikaa, että tuleeko, mutta siinä niin tätä hidastuksena näitä osumia. Siinä niin keskelle taulua. Ensimmäinen, sen jälkeen toinen. Kohta varmaan nähdään se, mikä pisti jalat vähän. Tässä on tämä venäläisen vasta rykäisy. Tuos osui suoraan, takaa käden suora taas leukaa. Ja... Siinä vähän yksilöiden perään. Ja tuossa vielä, ja viimeiseen erään katsotaan täällä näitä hidastuksia ja erittäin hyviä osumia. Mutta tässä siinä sitten ja siinä alasvientiä. Kyllä joo, oppikirjamainen etukäteen reagointi siihen, että viedään kaveri tonttiin. Ja vaan pää vähän tuonne väliin ja Halme käytti hyvin hyväksi sen. No niin, katsotaan sitten näitä peijaisia, että... Siitä läpyt ja... Molemmat ja, on ja samat peijaiset jatkuu tässä. Venäläinen alkoi käyttää kyllä koko dieselitankin tänä iltana. Ei anna tuumaakaan, lähtee väkevästi eteenpäin ja sieltä lähtee myös Halme tuolla. Molemmilla on tällä hetkellä, sanotaan näin, että Halmella varsinkin, niin aika kovaa puskusta on. Venäläinen on saanut varmaan hakea tuossa ja kevyttä liikettäkin, että on saanut itsensä kondikseen tuossa tauon aikana. Siinä on vähän, mutta nyt kyllä osumia ottaa Halmekin tällä hetkellä. Tosi hyvin palautui Venäläinen tuossa erätaululla. Kyllä. Mutta nyt se taas näyttää siltä, että siinä muutaman osuman jälkeen niin venäläinen on taas aika lailla kaasutankki tyhjä. Mutta on se kyllä Halmeillakin. Halme tuosta noin riikkuu aika tyylikkäästi alta pois, mutta molemmat ottelijat on äärimmäisen väsyneitä. Tässä pitää otella äärimmäisen tarkasti ja kummisten pitää olla hereillä siinä ja huutaa vaan käytännössä koko ajan, että pidetään niitä käsiä ylhäällä ja suojataan itseään. Ja näin siellä tulee siellä koko kenttä suutti. Pitkä suutti, saako tonttiin? No kyllä, siinä pitkällä suutti. Siellä taas pää kiipelissä. Kyllä se aika hyvin tätä giljotiinia haetaan ja Halme sieltä painaa päälle. Ja pääseekö Halme sieltä löymään sitten? Pääsee pari, mutta ei mitenkään hirvittävän väkevästi. Venäläinen Timur Telerehova puristaa tilanteen alle ja vetää ja päättää sieltä up-kickia. Eli ylöspäin potkia tuolta väsynyt maasta. On molemmat, päästään kyllä, ylös. Kyllä sieltä Timur Telerehova vähän huolimattomasti nousee ylös ja siellä käy sitten. Siellä leipoo kyynär päällä vielä. Ensin pikku jabi ja sen jälkeen viimeistely siihen.
yläkautta tuohon hyviä nenän kärkeen. Ei lähde ristilöille taisteluun tällä hetkellä ollenkaan Juuso Halve, vaan pitää tuona kokonaisuudessaan. Kolme minuuttia on vielä tätäkin ilotulitusta jäljellä. On kyllä, joo. Miten se kondis kestää jätkillä, mitä molemmat ovat ihan paljon sikaava sinne. Voi kyllä siinä kyllä rehtiä ristilyöntikilpailua. Joo, ei tässä. Oi. Tuossa niin varsin kulmumiehiltä, mulla ei huomakaan, että molemmat ei huutaa vaikka kuinka paljon. Kyllä ne ihan selvästi molemmat kädet alhaalla, ykkösiä tässä lyödään, ykkösiä lyödään ja kumpi saa, kumpikin varmaan saa niitä lävitse. Tässä mennäänkö enää tonttiin ollenkaan vai pidetäänkö tälleen koko pippu? Aikaa on kuitenkin se 2,5 minuuttia vielä jäljellä. Nyt niin sanotusti taas se klisee tähän, että kumpi haluaa enemmän, että kaivetaan sieltä. Niin, ja tarvitaan se yksi iso suoritus, se yksi iso suoritus tarvitaan tähän näin. Viedä sinne tonttiin, tulee isolla takakädellä eteenpäin. Ei Halme lähde jatkamaan ollenkaan niitä. Kyllä sinne pakettia niin pidetään kasassa. Ja venäläiset taitaa olla avainto olla, että tuon jalkaan vaan. Ne on turvallisia ja näin. Ja hiljalleen venäläinen vielä pitelee on koko ajan tuota nenää, että olisiko se rikki. Ja verta tulee aika kovaa. Joo. Puuskuttaa venäläinen aika kovaa ja antaa pari polvea Juuso Halmeille. Siinä. Joo, ja hyvä alasmerihaku taas. Kyllä, ja tämä on erittäin hyvä puolustuskin tällä kertaa taas tuossa noin. Onko nyt se giljotiini kiinni siellä? Onko ne jalat kädet siellä sillä tavalla? Eivät ole tällä hetkellä, jos saa jalkoja kiinni. Hyvä giljotiini yritys oli kuitenkin. Todella hyvin Halme käyttää koko ajan tuota, aina kun saa tonttiin, se kaivaa tuon giljotiini. Ja sitä giljotiinin uhkailulla tuleekin ylös sieltä, että kaveri on niin pakko antaa se positio pois ja siinä samalla kun antaa positio. Kyllä, erittäin hyvä pääkontrollointi ja yleisesti ottaenkin on alamedian puolustus. Halme on todella poikki, 1,5 minuuttia tässä kavaan jäljellä tässä näin. Nyt on kyllä molemmat. Kyllä tässä ihan oikeasti on semmoinen tilanne, että tässä näin Halmeen kädet heiluvat oikeasti kun käki kellossa ja lähtee, jaksako vielä kerran puolustaa sitä alasmedia. Tuleeko se viimeistely tässä näin? Tuleeko se viimeistely nyt? Nähdäänkö tässä näin kyynärpää veivattuna muutamana paikka isku? Saadaanko ne vedettyä perille? Vai lähteekö venäläinen sieltä vielä nousemaan ylös? Ei. Venäläinen upkickia tarjoaa sitten muutaman kappaleen. Halmenen varmaan nostaa tuo kappale pystyyn, kun Markku Lähde kuuluttaa tuolla, että ottelun viimeinen minuutti on. Halme päästää kaveri ylös ja jatketaan turpakäräjiä taas. Kyllä. Ja kyllä Juusikinhan kerää, tai Halmekin keräilee näitä koppeja tässä näin. Ihan kohta, niin molemmat ottelijat äärimmäisen väsyneitä. Kyllä nähän on nyt pojat laittanut kaiken peliin, ettei tässä edetä mitään. Joo, ei tässä nyt molemmatkaan voi sanoa, että ei varmaan ole. Kyllä pojat on siinä kunnossa tällä hetkellä, että 27-25 sekuntia, niin molemmat katselee kelloa, sillä Halmekin katselee, että paljon kelloa on itse asiassa tuota ihan tuonne isolta näytöltä. Ja siihen vielä. Vielä viimeinen Superbandin yritys. Tähän tarvittaisiin yksi pieni iso suoritus. Halme katsoo kelloa koko ajan, katsoo kelloa. Painaako vielä kerran tonttiin tämä matsin? Tässä näin, tulee se yksi yritys sieltä. Tuleeko vielä viisi sekkaa, vielä koittaako tyrmätä tähän loppuun vai mitä tehdään tämän molempien kanssa? Tuleeko vielä yläpotkulla yrittää kyllä tähän? Oi! Dropkick! Aina kun on NFL, kun WWE dropkick kahdella. Siihen loppuu vähän tämmönen show-liike. Harvemmin näkee. Näin. Se oli kyllä. Siinä oli sitä melskettä ja oikein semmoista lyömisen juhlaa. Että. Joo, siinä oli kyllä peijai. Hillalle alkaa tässä kello olemaan 10:30. 2 matsia jäljellä. Juuso siinä vähän pillitsee vielä yleisöä lopuksi. Ja Halme vetää silkkitakin niskaan ja lähtee Playboy-mansioniin polttelemaan sikaa. En tiedä, miten tämä ottelu tuomitaan tässä. Kyllä mä veikkaan, että Halmeelle menee. Kyllä. On tässä kyllä, että olihan täällä sellaiset ristilyöntipeijaa. Ja viimeiseksi siinä näitä Superman-pantseja nähtiin aika paljon. Ja molemmat vetivät kyllä niin kuin ihan viimeisen päälle kovalla vauhdilla. Imatran fani porukka otti mallia Salma Cruzsta ja ja
Ja täällä on taas sen verran kova meteli tuossa meikäläisen takana, että ei kuule yhtään mitään, kun me tässä näin voittaja lähdetään julkistamaan. Siinä oli kyllä yläpotku, mikä oli.